Ensimmäinen heitto ja sama tie. Pien haukikin. Voi perhana. Irtoiskohan se tosta silleen kivasti. Hoppa. Siinä ei muuta kauaa mennyt. Nonni. Hän lähti siihen. Hän jäi vähän jumiiton vissiin. Ei, kun hän vaan jäi siihen. Okei. Katsotaan sit, mitä seuraavalla heitolla käy. Siinähän hän on. Ja näkyy. Kyllä näkyy. Hän jäi vähän odottelemaan. Ahvent mulla olisi niinku idea jikaa, mutta katsotaan nyt sit mitä käy. Hän lähti sit nätisti jatkamaan. Oho. Sen käy ihan näin. Tuolta sit. Joo, ehkä mä voin vähän viehettä. Komia. Hop. Laitetaan vapa siihen. Alkaa niitä ahveniakin vissiin löytämään jonkin verran. No. Joo. Komia kokoinen ahven. Se kun sais vielä se kaverikin mukaan. Hän on ihan nätti. Mä selvittelen ton sotkuni tosta. Tänään olisi ahvenen kalastus, mutta katsotaan nyt milleen käy. Mä oon saanut yhden hauen ja yhden ahvenen vasta. Vähän nihkeä syönti. Ollut nää kuumat päivät tässä ja ei ihan hirveästi oo kalat ollut kiinnostuneista mistään vieheistä. Nyt mä kokeilin heti leidi kiinni. Siinä on räminäkuulat ja kaikki, niin se pitää sen verran mekkalaatua veden alla. Uskoisin, että kala kiinnostuu yllättävänkin hyvin tommosesta. Katsotaan, jos saataisiin tuo ahvenen kaverikin lyömään. Mulla on tänään nyt avokela ja hyrräkela tossa mukana. Tää avokela on tää Apukarsia Revo MXX, mikä perhana. Ja Aava Ahkun vapa
4-19 gramman heittopaino. Tää on ihan uusi itselle tää vapa. On mielenkiintoinen. On muuten sen verran herkkä kyllä. Tuntee pienimmänkin tärpiä. Äskenkin vajoituksessa mä huomasin, että mulla joku nykii. Ja sit saa vedettyä hänet sieltä mukaan. Ja tää on jännä sitten, että tää katkee tästä kohtaan. Ei oo ennen ollut tämmöstä vapaa itsellä käytössä. Nyt katsellaan, jos jotain tässä sais lisää. Toi yhdestä ahvenesta on ihan hirveästi vielä syödä. Roskaakin kiinni. Mä oon tässä Isotie varresta. Vähän on mekkalaa samalla teillä. Roskaa tulee jonkin verran. Ei mitään, mä katon jos jotakin tulisi. Näin kyllä tykkää tultena. En tiedä mikä hänessä on sitten. Ahvenet hukasi. Yhden mä oon saanut, mutta senkin mä päästin pois, kun mä tein isomman siirtymän. Voi. Joko mama, joko moto. Joku tämmönen tää tässä on. Oi perhana. Ois nyt ahvenen tuon mieluummin. Hyvä kun hauesta myös pienemmistä, niistä tulee niin perhanasti limaa. Kädet on mäiskes koko loppupäivä ja haisee tosi kiva. Noniin. Ei perhana ja irti. Ja tuli tämmönen Japani herkku ostettu Daiwa Stiiskela Oiri-versio. On kyllä ollut omaa käteen just täydellinen. Heitot lähtee sulavasti ja tosi pitkällä. Tosi pehmeä kelat. Ja tosi hiljainenkin. Ja on meinaa erittäin kevyt setti. Tää on tosi pienehkö tää kela. Uppoo hyvin omaa käteen ainakin, ei mullakaan mikään ylisuuret kädet on. Ihan tämmössä pienet viehet lentää täällä täydellisesti. No tietysti tosaa syvempää. Laitoin vähän isomman nupi, siinä on 12 grammanen. Tämmönen nedi tyylinen. No oikein millään mulla saanut ahveni aktivoitua noista jikitouhuista. Mutta kun täällä Bladeilla mä nappasin sen yhden vieheen ja toinen hauki tuli kans chatterbaitilla. Ja nyt sit ainoa mihin on saanut tärppejä on ollut tää. Kattoo nyt jos täältä joku olisi suostuvainen ja puremaankin. Mut joo, mä jatkan heittelyä. Okei.
Puls ylös nyt. Ja haukihan se on. Kyllä. Voisitko sä luopua siitä viehestä? Mä haluaisin sen takas. Sä pääset kyllä kasvamaan takas. Ne on niin. No niin. Ihan nätin näköinen hauki. Mut sä pääset kasvamaan. Ollaan ahventa perässä eikä haukea. Kyllä vähän työt tekee tommoset isommat hauet. Enemmän kuin se 2 puikkohaukea, mikä mä sain. Kun on tämmönen ultralight tyylinen kompo, niin ei oo ihan sama kuin heittelis haukisäteellä. Saati sitten toi väsytys. Tulee vähän tehtyä töitä enempi. Jos sais kädet putsattua taas jossakin. Hauki vissi on ainoa mikä täällä on syönyt. Väitä, mulla oli muutama ahvenkin tossa kiinni. Mutta en tiedä oliko huonosti vaan kiinni vai oliko se pahan makuinen jiki vai mikä siinä oli. Sitä ei kiinnosta. Pysy kiiasti. Mä en kyllä haluais tietää. Miltä tuntuis semmonen joku 4 hauki tän vavakaan väsyttää. Jos on vähän liian rankka kokemus. Oi perhana, se oli ahven. Aivan se vanha. Semmoset pääjyskytykset. Juu. Ahven. No se on hyvä tietää, että täällä on muutakin kuin haukia vaan. Kun sais ylös ne ahvenet, niin se on paljon mukavampaa. Mulla on toi Vestinen Krekraa käytös ja on yleensä ollut ihan toimiva, kun mikään muu ei ole enää toiminut. Se on saanut ahvenet syömään. Isoin huono puoli siinä kyllä on, että ne saksat sieltä jikistä lähtee samatin, jos ei ne halua ottaa sitä kokonaan suuhunsa. Sen verran pihmiä toi jiki. Mut kyllä tälleen niinku yhdelläkin saksella pystyy niin kalastamaan. Vaan taas liikuttelee vähemmän sitä vettä tuo pinnaa. Joo, mä kelailen tän loppuun ja voihan tuohon bladeen, jos mä saan sinne lyömään. Nyt on taas jotakin. Ei jumala. No. Mä kokeilin vielä. Voihan avokelaa. Ei tämmösen tosi pieni. Ei hauki varmaan nyt siihen ottaisi. Se ei ehtinyt edes laskeutua veteen. Siellähän tommonen limapuikko sit oli ensimmäiseksi. Mitä toi oli tässä kohtaa jo? 5. hauki vai? Täältä alueelta tässä näin.
Ollaan pikkuhiljaa harkittu, että seuraava hauki, joka tulee, niin lähtee ruokapöytään. Ahvenia mä olisin halunnut tänään maistella, mutta nää kutinat, nää hauet on vähän niinku pääroolissa tässä päivässä. Pitänyt selvästi ottaa vaan haukikamppeen. Lähtee niiden kanssa kala. Mut kyllä tää, vaikka tääkin aika kevyt vapa heittopainolta on tää, oliks tää nyt mikä tää? 4.19 heittopainot, niin kyllä jäykkyyt löytyi niinku oikeaan kohtaan. Äskenkin ei tarvinnut aika ihan hirveästi varomaan. Mä luulin eka mennään, kun tuli joku näppäisy, että siellä on ahven toivoa ajatteluna. Niin vastari sama tie ja ei tarvinnut sen jälkeen enää miettiä ihan hirveästi. Kai mä otan tästä blade nyt käyttöön. Oho! Nyt tuli tymäys. Taas on kyllä kivi. Blade käyttöön. Katsotaan jos täällä sit tulisi ahvene. Tuolla on siis räminä kuulakki vielä sisällä. Tää pitää aikamoista nekkalaa kun tää tuolla liikkuu. Väitän. Tuota eka heittää mulla on haukikin. Oho, ei oo. On. Nyt taitaa lahven. Jos tää ei oo ahven, niin mä alan itkemään jo. Oli se. Hän on kyllä niin pieni. Op. Mä haluaisin tommoista kolmiharakoukkua ihan sormipäähän kiinni. Jos sen hetkeksi täytyy rauhoittua. Niin. Ei ihmekään kun ei ottanut hanakasti ahvenekin, jos tää on se koko luokka mitä sitä on tuolla. Niin hauet vetelee siinä ympärille. Tommossa et yrittää raukkaparat syödä jotain. Siinä samassa kaiken kiireen keskellä. Katsotaan jos taas sit se ratkaiseva hetki. Nyt voi olla vähän parempi. Aivan. Mikäs tässä on? Tollakin on tuo kiduksessa. Aivan. Joo, mä käyn hakemaan pihdit ja operoittaa tätä. Katsotaan sit. Tosi pieni ahven. Tommonen. Se teki oikein kiva kuperkeikko. Katsotaan nyt jos sieltä alkaisi nyt sit ne isommatkin syömään.
Ei tommosta pientä silppua oikein viittis ottaa. Kyllä niinku oma mielipide nyt tästä Aava-ahkuvovasta positiivinen. Hintaluokassa on varmaan paras vapa. Tää on 179. Täällä pystyy heittämään ahvent ihan ja kuhaakin varmasti vaivatta. Ja nähtävästi väsyttää hauenkin ihan kivasti. Tietysti nyt aika perhanan pieniä haukia tullut, mutta ei ollut ongelma. Sitten siihen nähdään kuinka herkkä ja kiva vapa tää on ollut. Tää on nyt ensimmäinen siis reissu tietysti tän vapan kanssa. Kyllä ainakin itse lämpimästi suosittelen. Ainoa vaan, että repä sitä revo siitä kuhakepistä, niin tää ei nyt ehkä sopivin kela vaihtoehto on tähän vapaa. Tää mennä vapapaino ehkä joku 1/4 ton kelan painosta. Niin ei siis lähinnä vaan hifistelyn mielestä. Tuntuu omaa käteen erikoiselta. Tätä ei niinku tasapainotettu ei sit millään saa tähän käteen. Ja itse on alkanut tykästyä enemmän noihin tosi kevyihin setteihin. Esimerkiksi toi Stiissi uuden AGS:n kanssa niin on yllättävän mukava. Mukava omaa käteen ainakin, kun se ei paini juuri mitään. Ja sit kun tulee oltua aika pitkään itse heittelemässä niin rannaa kuin sit veneessä tai sit kellontaren kanssa, niin se jossain kohtaa siellä niin 8 tunnilla alkaa vähän ranteiden pää käymään. Setti painaa kuin synti. Ja se ainakin itse tykkää minimoi, vaikka ei sillä enää merkitys siinä kohtaa ole, mitä se setti varmaan painaa. Se vähän auttaa omasta mielestä, niin se riittää. Oliko? Ei. Ja nääkin mestat, mitkä mä nyt tänään on heittänyt, niin katsoin ihan vaan Mapsista vähän, että mihin pääsis autokaan helposti ja sitten maastokartan kautta vähän syvyyksiä. Tässä menee tää virtaava kohta. Tässä on molemmilla puolilla tämmöiset kohdat, missä ei sit virtaa juuri mitään. Ja päätin, että tää olla ihan hyvä testat. Samalla enää molemmat edeltävät paikat. Oho. Ja hauki. Eiku. Toutain. Tää perhana. Pienehkö toutain, kyllä tääkin. Tää oli mukava yllätys. Onko säynä? En oo ihan varma. Mä oon aina pihdetty vaan ennen kuin mulla on näpestä. Se veti aika hyvin se tohon suuhus.
Nopea vapautus hänellä vielä jostakin. Tosi nätti kala. Okei. Hänellä oli vähän virtaa vielä nähtävästi. Odotti vaan näki veden. Siitä turpo päälle. Joo, mä vähän selvittelen sotkuja. Joo, tää taitaa olla tää se. Loppuko seinää se syönti. Ei tää nyppyykään ole enää antanut. Ja muutenkin tänään kun lähikalaan vähän arvelinkin, että ei tänään varmaan mikään mahdoton syönti oo. Ollut näin perhana kuuma ja aurinko paistanut koko ajan lakkaamatin. Ja sitten tää koko ajan vähän meinaa semmoista pientä ukoilmaa. No tietysti se nyt ei meinaa mitään. Mutta kun itsellä on ollut vähän se, että ei oo vittinyt. Eilen piti jo lähteä kalaan. Sai varastosta kamppea käteen. Pääsin ovesta ulos, kauhea jysähdys suoraan pää päälle ja salama. Niin totesin, että ehkä parempi jättää tähän. Mutta tässä on nyt 7 gramman uppi. Ja tää Daiwa Steeze Air Kelan. Ihan vaivat lentää tommossa, että parikymmentä metriä ainakin on. On siinä varmaan enempi, en mä tiedä. Mut kyllä jos yleensä tulee heiteltyä kaikki kevyemmät viehäät avokelalla sen takia, ettei tulisi siimasotkuja, niin ne nyt sitten ei kyllä enää tarvii. Tällä hyrräkelasetillä niin mä uskon, että sit kun ne ahvenet löytyy, niin tää on ihan täydellinen siihen kalastukseen. Mut heti vaan kun löytää sitä tosissaan ne ahvenet, kun ei oo mikään mahdoton syönti ollut niilläkään lähiaikoina. Ja aika erikois sillä kun yleensä tähän vuoden aikaan mennessä jo ahvenet alkanut syömään ihan hyvin. Ja nyt tuntuu, ei oo ahvenet oikein syönnillä vielä kunnolla. Pitää nyt vaan sit yrittää paremmin. Toivoo, että ne löytyis jostakin jonkun kivekolosta. Sitten jossain vaiheessa. Mutta ei mitään, hei. Kiitos kun katsoit videoja.